Ja ensimmäinen esitys on aiheeltaan tämä tartuntatautilainsäädännön kokonaisuudistus, ja olen poiminut sieltä joitakin keskeisiä asioita. Ja tämä uusi tartuntatautilainsäädäntö, uusi tartuntatautilaki, niin se poikkeaa siitä edellisestä siinä, että se on pidentynyt. Siellä on nykyään siis 9 lukua ja kaiken kaikkiaan 93 pykälää, että meillä on kovasti tullut muutoksia tähän maailman aikaan ja sen takia tarvitaan sitten vähän tämmöiset myös pidennetyt lakipykälät täällä. Uusi tartuntatautilaki astui voimaan 1.3. tänä vuonna, mutta sitten siinä on se pykälä numero 48, joka koskee sitä toimipisteen velvoitetta tartuntatautien vakaville seurauksille alttiiden potilaiden suojaamiseksi, niin se tulee voimaan vasta 1.3.2018. Ja sitten tämän tartuntatautilainsäädännön kokonaisuudistuksen myötä niin samalla tuli uudet asetukset voimaan tämän vuoden maaliskuussa, ja nämä 2 asetusta, jotka nyt tähän tartuntatautilakiin liittyy, niin ovat sosiaali- ja terveysministeriön asetus rokotuksista ja sitten valtioneuvoston asetus tartuntataudeista. Ja tämä uudistuksen tausta oikeastaan on siinä, että edellinen tartuntatautilaki oli jo vuodelta 1986, ja siihen oli tehty jo todella paljon muutoksia, ja se alkoi olla tällainen niin teknisesti, lakiteknisesti jo kovin niin tämmöinen vaikeaselkoinen ja monimutkainen. Ja lisäksi tietysti tämä meidän toimintaympäristö on kovasti muuttunut, on ilmennyt paljon uusia asioita, joita pitäisi lainsäädännöllä määrittää tai tehdä siihen tämmöistä ohjeistusnormeja. Muun muassa varautumiset poikkeusolosuhteisiin, kansainvälistyminen, ihmisten liikkuvuus, työvoiman liikkuvuus, rajat ylittävät erilaiset terveysuhat, kaikkinainen kansainvälinen yhteistyö muun muassa ovat tulleet tähän laajentuneessa määrin mukaan tähän tartuntatautien torjuntaan, ja niitä varten tarvitaan sitten lakia ja asetustekstejä. Ja sitten on näitä perustuslakiin liittyviä yksilönvapautta rajoittavia toimia, ja niistä oikeastaan nykyään tarvitsee olla aika tarkka se lainsäädäntö, että mitä voidaan tehdä ja missä rajoissa. Ja sitten tietysti nämä terveydenhuollon rekisterit ja tietosuoja-asiat, niin oli aika jo saattaa ajan tasalle. No sitten ihan näitä uusia asioita poimittuna siellä, niin tässä uudistetussa tartuntatautilaissa on säädetty entistä laajemmat ja yksityiskohtaisemmat tämmöiset valtuudet sairaanhoitopiirin ja kuntayhtymän tartuntataudista vastaavalle lääkärille, THL:lle ja sitten ihan sosiaali- ja terveysministeriölle tietojen saamiseksi, epidemian havaitsemiseksi, epidemioiden selvittämiseksi ja torjumiseksi. Ja THL pitää yllä tämmöistä valtakunnallista hoitoon liittyvien infektioiden rekisteriä. Ja THL:llä on oikeus saada täältä terveydenhuollon ja sosiaalihuollon toimintayksiköistä niin potilaista ja asiakkaista koskevia tietoja, jotka liittyvät hoitoon liittyviin infektioihin, niiden diagnostiikkaan, niiden aiheuttajiin ja sitten tämmöisiin tartuntaketjuihin ja tartunnan kulkuun vaikuttaneihin tekijöihin. Myös tämä tartuntatautien ilmoittaminen on hivenen muuttunut tässä uudessa tartuntatautilainsäädännössä, että on tullut vähän luokittelumuutoksia siellä. Ryhmänimike ilmoitettava tartuntatauti on esimerkiksi korvattu nimikkeellä valvottava tartuntatauti. Ja sitten on lisätty yleisvaarallisiin taudinaiheuttajien tiettyjä taudinaiheuttajia ja valvottaviin on lisätty tietynlaisia taudinaiheuttajia. Kaikella tällä pyritään siihen, että varmasti hyvin saataisiin seurattua näitä tarttuvia tauteja ja taudinaiheuttajien esiintymistä täällä Suomessa. Lisätietoa kaiken kaikkiaan ylipäätänsä tästä tartuntatautien torjunnan puolesta niin löytyy hyvin täältä THL:n verkkosivuilta. Meillähän on näitä isoja aihesivustoja ja nimenomaisesti sitten tämä THL:n infektiotaudit-verkkosivu on sellainen, jota varten, josta löydätte paljon tietoa, jos tarvitsisitte itse jotakin asiaa tarkistaa. Sitten tässä uudessa lainsäädännössä on täsmennetty tämmöisiä erilaisia tiedonantovelvollisuuksia ja vastuujakoa ja työnjakoa niiden suhteen. Ja nythän on siis velvollisuus, että erikoissairaanhoidon toimintayksiköiden on annettava ihan säännöllisesti sairaanhoitopiirille
kuntayhtymälle sekä THL:lle tietoa näistä hoitoon liittyvien infektioiden ehkäisyä ja torjuntaa koskevista asioista, ja on osallistuttava myös tämmöisiin valtakunnallisiin hoitoon liittyvien infektioiden selvittelyihin. Terveydenhuollon ja sosiaalinen toimintayksikön on myös ilmoitettava THL:lle ja sairaanhoitopiirin kuntayhtymälle tartuntataudista vastaavalle lääkärille tiedot näistä harvinaisista ja vakavista hoitoon liittyvistä infektioista. Ja sitten jos havaitaan tämmöisiä mikrobilääkkeille erityisen vastustuskykyisiä mikrobia ja niiden epidemioita ja jopa niiden epidemia tietysti epäilyvaiheessa jo pitää tehdä ilmoituksia. Ja myös sitten erilaista tätä vastuu- ja työnjakoa on terveydenhuollon eri toimintatasoilla täsmennetty. THL toimii toki edelleenkin valtakunnallisena asiantuntijalaitoksena tartuntatautien torjunnassa ja rokotusasioissa. No, mitä muuta siellä on muuttunut, niin on tullut pikkusen tarkennuksia tähän eristämiseen ja karanteenia koskeviin säädöksiin. Ne peruslinjat on siellä samat kuin ennenkin, mutta nyt kunnan tai sairaanhoitopiirin kuntayhtymän tartuntataudeista vastaavalla lääkärillä on oikeus itsenäisesti päättää myös tästä tahdosta riippumattomasta eristämisestä ja karanteenista ja sen myös mahdollisesta jatkamisesta. Ja tämähän on aiemmin vaatinut tämmöistä terveyslautakunnan päätöstä, että tämä on siinä niin kuin semmoinen yksi keskeinen muutos. Ja sitten henkilöllä, jolla on tartuntataudin, joka on niin kuin tartuntataudin leviämisen ehkäisemiseksi niin määrätty olemaan pois ansiotyöstä, on eristetty tai laitettu karanteeniin, niin hänellä on oikeus saada sitten tätä ansionmenetyksen korvaamiseksi tätä tartuntatautipäivärahaa. Että tätä kohtaa on parannettu siellä lainsäädännössä. Ja tämä sama oikeus koskee myös sitä, että jos tämä eristämistoimenpiteiden kohteena oleva henkilö on alle 16-vuotias lapsi, niin tämän huoltaja, että saa sitten etuisuuksia siitä, että jos joutuu olemaan pois töistä tämän takia. Ja sitten ihan ylipäätänsä siellä määritellään tätä hoitoon liittyvien infektioiden torjuntaa, eli sitä, että terveydenhuollon ja nyt myös erityisesti on huomioitu tämä sosiaalihuollon toimintayksiköt, että myös niiden on torjuttava suunnitelmallisesti näitä hoitoon liittyviä infektioita. Ja nämä toimet, torjuntatoimet on niin kuin soviteltava yhteen terveydenhuoltolainsa säädettyjen näiden potilasturvallisuutta edistävien toimien kanssa. Ja tämä on oikeastaan tämä koko tämä hoitoon liittyvien infektioiden torjunta, niin se vastuu on asetettu sille toimintayksikön johtajalle. Ja siellä on siis huolehdittava näissä toimintayksiköissä sitten tästä potilaiden, asiakkaiden ja henkilökunnan tarkoituksenmukaisesta suojauksesta ja sijoittamisesta ja sitten siitä, että myös mikrobilääkkeitä käytettäisiin asianmukaisesti. Sitten siellä on tartuntatautilaissa tämä pykälä 45, joka koskee työntekijöiden rokotuksia, ja tämä pykälähän on ihan niin kuin ennallaan, että kuten ennenkin, niin työturvallisuuslain mukaan työnantaja on niin kuin velvollinen huolehtimaan työntekijöiden terveydestä ja turvallisuudesta siellä työssä. Ja tämä nyt oikeastaan tarkoittaa sitä, että työnantaja kustantaa työntekijöilleen esimerkiksi ne rokotukset, joilla suojataan työntekijää itseään työstä johtuvilta vaaroilta. Ja työntekijälle käytännössä nämä rokotukset annetaan siellä työnantajan järjestämässä työterveyshuollossa. Ja sitten työharjoitteluun menevien opiskelijoiden osalta rokotuksista huolehtii opiskeluterveydenhuolto. Mutta se, mikä siellä on sitten uutta siellä laissa, on se pykälä 48, joka koskee sitten tätä työntekijän ja opiskelijoiden rokotussuojaa potilaiden suojaamiseksi. Ja siinä siis määritetään velvollisuudesta suojata näitä tartuntataudeille erittäin alttiita henkilöitä. Ja tähän diaan on laitettu ihan se varsinainen sanamuoto, missä muodossa sitten tämä pykälä 48 tätä asiaa määrittää. Ja opiskeluterveydenhuolto puolestaan sitten huolehtii jälleen myös näistä rokotusasioista tai suoja-asioista, eli opiskeluterveydenhuollon on huolehdittava siitä, että työharjoitteluun osallistuvilla opiskelijoilla on vaadittu suoja kunnossa.
Sitten sen lisäksi, että se tartuntatautilaki itsessään on uudistunut, niin sen lisäksi on tosiaan uudistettu niitä asetuksia, jotka liittyy tähän tartuntatautilakiin. Ja nyt on poiminut sitten muutaman keskeisen asian siitä asetuksesta, joka koskee rokotuksia ja mitä muutoksia siihen on tullut. No siihen on tullut se, että lääkärillä on nyt ihan tämmöiseen asetukseen kirjattu vastuu tästä rokotustoiminnan suunnittelusta ja sen toteuttamisesta. Ja myös sitä, kuka saa rokottaa kohtaa, on siellä tarkennettu. Ja se oikeastaan ennen oli vähän laajempi, että puhuttiin vain terveydenhuollon ammattihenkilöstä, joka sai sitten antaa rokotteen pistoksena lääkärin valvonnassa. Niin nyt siellä sitten on tämmöinen sanamuoto, että rokotteen pistoksena saa antaa lääkäri ja asianmukaisen rokotuskoulutuksen saanut sairaanhoitaja, terveydenhoitaja ja kätilö. Ja tämä koskee tietysti myös kyllä ensihoitajia, joka on saanut asianmukaisen koulutuksen, sillä ensihoitajatkin laillistetaan sairaanhoitajina. Että, mutta sitä ei nimikkeenä mainita sen takia, että se ei ole tämmöinen virallinen ammattinimike. No, kuka saa kohtaa on tosiaan sitten tarkennettu siellä ja tämä asia on oikeastaan huomioitu sitten tämmöisessä, me on tehty tämmöinen iso yhteistyö ammattikorkeakoulujen kanssa, on luotu tämmöinen valtakunnallinen rokotusosaamisen koulutuskokonaisuus, joka on jo laajasti otettu käyttöön tuolla ammattikorkeakouluissa, tutkintoon johtavassa koulutuksessa, ja sen lisäksi siitä on vielä tämmöinen ruotsinkielinen versio työn alla, ja se on nyt myös tullut täydennyskoulutustarjontaan. Ja tästä tämä valtakunnallinen rokotusosaamisen koulutuskokonaisuuden nimenomaan tämä perusteet-opintojakso on tehty ja suunniteltu niin, että sen suorittaminen toimii näyttönä tähän rokottamiseen liittyvien perustietojen ja taitojen teoreettisesta osaamisesta. Ja tämä on semmoinen aika kätevä opiskelumuoto, että ne on verkkopohjaisia nämä opintojaksot, ne voi suorittaa työn ohessa. Ja tässä on tarkoituksena, että tämmöinen laajempi opintokokonaisuus suoritettaisiin vain kerran ja sen jälkeen sitten muulla tavalla ylläpidetään sitä omaa ammattitaitoa. Eli kunnolla opiskellaan perusteet kerran ja sen jälkeen sitten muilla tavoin pidetään ammattitaitoa yllä. Ja sitten se, että mitä rokottajan tulisi niin osata ja hallita, on oikeastaan niin kuin tarkemmin määritelty THL-rokottaminen sivustolla. Ja tämä oikeastaan samalla määrittää myös sen, että mitä se rokottajan asianmukaisen koulutuksen tulisi sisältää. Ja se rokotusosaaminenhan on siis tosi laaja käsite, että pelkkä se pistososaaminen ei riitä. Ja työnantaja on viime kädessä vastuussa siitä, että kaikilla rokotustoimintaan osallistuvilla on sitä omaa tehtäväkuvaa vastaava riittävä ammattitaito. Ja sen lisäksi, että on se teoreettinen tietotaito, niin rokottajalla täytyy olla myös ne käytännön rokotustaidot. Ja tässä käytännön rokotustaitojen opetuksessa, kun tuo on tämmöinen verkkopohjainen kurssi niin sanotusti, niin täytyy tietysti mielellään olla sitä käytännön opetusta mukana. Ja tämähän voidaan tehdä niin kuin hyvin monella eri tavalla ja eri paikoissa. Ja jos ajattelen vaikka jokentällä työskenteleviä ihmisiä, niin voidaan toteuttaa myös paikallisena koulutuksena ihan siellä omassa työyhteisössä. Ja THL on tehnyt tämmöistä ihan pistosopettamista varten tämmöiset rokotustekniikkavideot, jotka on tarkoitettu ihan siitä myös paikallisesti annettavan koulutuksen tueksi. Ja nämä tekniikkavideot löytyy myös ruotsiksi. Ja sitten ihan olen kerännyt tähän loppuun tämmöisen vaan tietoiskumaisen tiedon teille, että terveydenhuollon ammattilaisten tietolähteinä toimivat sitten hyvin nämä THL-verkkosivut. Ja meillä on myös tämmöistä puhelinpalvelutoimintaa, joka on tarkoitettu vain terveydenhuollon ammattilaisille, että sinne ei tule kansalaisia ohjata soittamaan. Ja meillä on siis erikseen tämmöinen puhelinpalvelu rokotuksia ja matkailuterveysneuvontaa ajatellen, ja sitten THL:llä toki on myös infektiotautien puolella niin tätä tartuntatautilääkärin konsultaatiopalvelua.